Iina, Marimekon liikevaihto laski Q2:lla 20%. Mistä tämä johtuu? Miten kuvailisit toimintaympäristöä Q2:lla ja teidän myyntisuoritusta sen aikana? Joo. No tosiaan tämä koronaviruspandemiahan on muoti- ja erikoiskaupan alalle suurin ja syvin kriisi vuosikymmeniin. Ja samalla tai siitä johtuen niin myöskin valtaosa Marimekon omista myymälöistä sulkautui väliaikaisesti ja oli suljettuna valtaosan tuosta Q2, mikä sitten näkyi meidän vähittäismyynnin laskuna, joka oli 37%. Mutta tästä huolimatta, kiitos meidän lojaalien asiakkaiden ja meidän erittäin osaavan henkilökunnan, niin meidän tukkumyynnin, vahvan verkkomyynnin sekä lisensioinnin avulla me pystyttiin rajoittamaan meidän liikevaihdon lasku siihen 20% tässä erityisen vaikealla kvartteelilla, joka koko meidän toimialan näkökulmasta. Tosiaan meidän verkkomyynti tässä katsauskaudella kasvoi merkittävästi ja kompensoi varsin hyvin sitä menetettyä myyntiä näistä väliaikaisesti kiinni olleista Marimekon omista myymälöistä. No, teidän kannattavuus pysyi tämän kovan myynnin laskun nähden aika hyvällä tasolla, niin mitä kulusäästöjä tai investointien lykkäyksiä te olette tehneet ja oliko tässä jotain muuta positiivisesti kannattavuuteen vaikuttavia tekijöitä kuin kakkosella? Ja tosiaan meidän Q2:n tuloshan oli varsin hyvällä tasolla huomioiden sen, että koronaviruspandemian takia meidän liikevaihto laski ja myöskin meidän suhteellinen myyntikate laski. Jos ensin niin kuin käyn sitä läpi, että mitkä vaikutti siihen laskeneeseen myyntikatteeseen, niin siellä on taustalla kasvaneet logistiikkakustannukset, jotka johtuivat tästä voimakkaasti kasvaneesta verkkomyynnistä, suuremmat alennukset, mutta sen puolesta taas puolestaan taas tuki nämä hyvät lisenssitulot, samoin kuin hyvät tuotekatteet, jotka kertoo tästä meidän pitkän aikavälin työstä meidän tuoteportfolian optimoimiseksi. Meidän tulosta tuki vahvasti kiinteiden kustannusten säästöt, mitkä johtuivat siitä, että silloin kun me nähtiin, että pandemia lähti leviämään, niin me luotiin tosi vahva ja kunnianhimoinen kiinteiden kustannusten säästöohjelma ja lähdettiin toteuttamaan sitä. Ja se sitten tosiaan näkyy tässä tuloksessa. No, mitä siellä on tarkemmin näissä kustannussäästöissä? Niin luonnollisesti silloin, kun me jouduttiin valitettavasti tämän pandemian vuoksi sulkemaan väliaikaisesti meidän omia myymälöitä, niin silloin jouduimme sitten valitettavasti lomauttamaan meidän kauppaketjun henkilöstöä, ja ne näkyy siellä säästöinä työsuhdeetuuksista aiheutuvissa kuluissa. Sen lisäksi me ollaan niin kuin dramaattisesti jouduttu supistamaan meidän markkinointipanostuksia tähän uuteen todellisuuteen sopeuttaaksemme, ja näiden lisäksi niin me onnistuttiin myös tällä toisella kvartterilla neuvottelemaan alempia vuokria niiltä kuukausilta, milloin tämä pandemia erityisesti vaikutti esimerkiksi näiden väliaikaisten sulkemisten muodossa. Ja tietysti joissakin myymälöissä meillä saattaa olla liikevaihtosidonnainen vuokra, mikä sitten auttoi myöskin tällä kvartterilla. Me ollaan myöskin käyty läpi meidän investoinnit tälle vuodelle ja itse asiassa leikattu niitä merkittävästi. Ja nyt tässä toisella kvartterilla nämä tehdyt investoinnit nimenomaan liittyy tietojärjestelmiin. Okei. Okay. Mitä sä voisit kertoa lisää tuosta 1 miljoonan euron lisenssituotosta, mikä oli tullut tuolta Aasian Tyynemeren alueelta Q2:lla? Joo. Tosiaan meillä Marimekossa lisensiointi oikeastaan voidaan jakaa kahteen eri tyyppiseen lisensiointiin. Niin sanottu perinteinen lisensiointi tarkoittaa meillä tämmöistä vahvaa lokalisointia vaativien tuotteiden lisensiointia tai sitten Marimekko Lifestylea komplementoivien tuotteiden lisensiointia. Ja sitten tämän perinteisen lisensioinnin ohella meillä on brändiyhteistyötä, josta me myöskin saadaan lisenssituloja. Ja näitä
kummankinlaisen lisensioinnin sopimuksia on todella erilaisia, ja myöskin se tuottojen tuloutus perustuu näihin erilaisiin sopimuksiin. Et mä pystyn nyt tässä sen enempää avaamaan tätä näin, mutta sen sanon, että se, että meidän lisenssituotot tuolla Aasian Tyynenmeren alueella kehittyy varsin positiivisesti tässä Q2:lla, niin varmasti kertoo siitä entisestään kasvavasta kiinnostuksesta Marimekko-brändiä kohtaan, joka ehkä tämän pandemiankin sysäämän arvomaailman ja kuluttajan arvomaailman muutosten myötä niin tuntuu entistä ajankohtaisemmalta ja merkityksellisemmältä. Joo. Millä tavalla teidän myymälät on auenneet tämän koronakevään jälkeen, ja onko jo asiakasmäärät palanneet koronaa edeltävälle tasolle? Joo. Tosiaan valtaosa Marimekon omista myymälöistä oli suurimman osan toisesta kvartterista kiinni johtuen tästä koronaviruspandemiasta. Nyt sitten tuossa touko-kesäkuussa me päästiin avaamaan vähitellen meidän myymälöitä, omia myymälöitä uudelleen, ja tietenkin tarkkoja turvallisuus- ja terveysvarotoimia noudattaen ja myöskin uusia tämmöisiä lähikontakteja minimoivia palveluja tarjoten. Tällä hetkellä niin valtaosa Marimekon omista myymälöistä on auki, toki varsin useat rajoitetuin aukioloajoin. Sen sijaan sitten taas katsauskauden jälkeen, niin silloin me pystyttiin avaamaan vasta Pohjois-Amerikan meidän myymälät, ja sitten taas toisaalta samoihin aikoihin me jouduttiin uudelleen sulkemaan Australiassa osa meidän myymälöistä uusien viranomaismääräysten vuoksi. Sitten taas jos katsotaan Aasiaan, missä kaikki Marimekko-myymälät on partneriomisteisia, niin tuossa toisella kvartterilla Manner-Kiinassa, Hongkongissa, Taiwanissa ja Etelä-Koreassa myymälät on pääosin olleet auki. Sen sijaan Taimaassa myymälät avautuivat uudelleen toukokuun puolivälissä, ja Japanissa, jossa on suurin osa näistä Aasian Marimekko-myymälöistä, niin siellä näitä myymälöitä pystyttiin lähteä uudelleen avaamaan toukokuun puolivälistä eteenpäin. Tällä hetkellä nämä kaikki partnerimyymälät on auki, toki taas osin rajoitetun aukioloajoin. Mutta mun täytyy sanoa, että me ollaan siitä tosi iloisia, että me ollaan Marimekossa jo useiden vuosien ajan kehitetty digitalisaatiota meidän verkkokauppaa, ja sen myötä me pystyttiin tosi nopeasti tämän pandemian vyöryessä niin siirtämään meidän markkinointi- ja myyntikampanjat verkkoon, ja luonnollisesti, kuten tuossa alkuun sanoinkin, niin erittäin hyvin mennyt verkkomyynti kompensoi näiden tilapäisesti suljetuista myymälöistä johtuvien menetettyä vähittäismyyntiä. Eli siinä näkyy sitten taas se hyvän pitkäjänteisen työn tulos tässä hyvän verkkomyynnin kehityksessä. Teillä oli jo Q1:llä ongelmia vastata tähän verkkokaupan voimakkaasti kasvaneen kysyntään, ja ne jatkuu ilmeisesti myös Q2:lla, niin minkälaisia ongelmia teillä on ollut ja miten ne on vaikuttanut teidän suoritukseen? Joo, no luonnollisesti me ollaan todella iloisia siitä, että meidän tuotteiden kysyntä kasvoi verkossa edelleen tuossa vuoden toisella neljänneksellä. Me tosiaan vaihdettiin juuri ennen tämän pandemian saapumista meidän logistiikkakumppania, ja yksinkertaisesti me ei valitettavasti pystytty tämän meidän uuden kumppanin kanssa kasvattamaan meidän toimituskapasiteettia kysynnän kanssa tarpeeksi nopeasti. Mutta kuitenkin nyt katsauskauden jälkeen me ollaan saatu tilanne normalisoitua, ja myöskin meidän toimitusajat on täysin normaalit, eli tämä on ollut yksi meidän tärkeimmistä fokusalueista tämän menneen kvartaalin aikana, niin saada tämä logistiikkakapasiteetti kuntoon, ja onneksi nyt ollaan siinä tilanteessa. Te kerrotte tänään toiminnan uudelleen organisoin YT-neuvotteluista, ja tässä vedottiin tässä tiedotteessa digitalisaatioon ja kuluttajakäyttäytymisen muutoksiin, mitä tämä korona on oikeastaan vaan kiihdyttänyt, niin kerrotko, minkälaista uudelleen organisoitumista Marimekko nyt tarvitsee ja mitä YT-neuvotteluilla tavoitellaan? Joo. Tosiaan niin kuin mä tuossa alussa totesin, niin tämä koronaviruspandemia on pahin kriisi globaalilla
muotialalla ja erikoiskaupan saralla. Ja me nähdään, että se on jo vauhdittanut vahvasti murrosta kuluttajan käyttäytymissä ja voimistanut myöskin näitä meidän toimialan rakenteellisia muutoksia, kuten digitalisaatiota. Tämä pandemihan on selvästi vauhdittanut ja nopeuttanut kuluttajien siirtymistä digitaalisiin myyntikanaviin, ja se on myöskin tutustuttanut täysin uusia kuluttajasegmenttejä verkkokauppaan. Mikä sitten taas tulee puolestaan vaikuttamaan myös Marimekon tulevaisuuden jakelukanavapainotuksiin. Sitten taas samanaikaisesti tämä koronaviruskriisi on nostanut maailmantalouden epävarmuuden täysin uudelle tasolle, ja taantuman lisäämä kuluttajan hintasensitiivisyys sitten taas yhdistettynä pandemian vuoksi kasvaneisiin ylimääräisiin tai ylijäämävarastoihin, ne taas itsessään myöskin laittaa painetta koko meidän muotitoimialan kannattavuudelle. Eli toisin sanoen tämä meidän koko toimintaympäristö meidän toimialalla on suuressa murroksessa ja myllerryksessä, ja meidän taas on Marimekossa huolehdittava siitä, että meidän organisaatio, meidän osaaminen, meidän työtehtävien sisältö ja työskentelytavat vastaa parhaalla mahdollisella tavalla tähän suureen murrokseen, mikä on tapahtumassa kuluttajien käyttäytymisessä. Tähän suuntaanhan meidän strategia on jo viime vuosien aikana nojannut, mutta nyt nämä voimistuneet muutokset niin laittaa painetta myöskin meidän toimintaan ihan uudella tavalla. Ja sen vuoksi on tietenkin erittäin valitettavaa, että toiminnan uudelleenjärjestelyn ja tehostamisen vuoksi me joudutaan aloittamaan yhteistoimintaneuvottelut Suomessa ja vastaavanlaisia toimenpiteitä myöskin meidän Skandinavian, Australian ja Pohjois-Amerikan organisaatioissa. Näillä toimenpiteillä me tavoitellaan yhteensä arviolta noin 1,5 miljoonan euron vuotuisia säästöjä. Mediassa uutisoitiin nyt laajasti kesällä, että Hillary Clinton oli käyttänyt teidän Mekkoa, niin miten isoja hetkiä nämä tämmöiset tapahtumat on Marimekon brändillä, ja näkyykö tämmöinen julkisuus teidän seuraamismittareissa tai kysynnässä jotenkin? No, luonnollisesti mehän ollaan tosi iloisia siitä, että ihmiset pukeutuu Marimekkoon ja meidän kuviot ja värit ja brändi kiinnostaa laajasti. Se on tosi vaikea arvioida, miten tällaiset yksittäiset tapahtumat vaikuttaa tarkemmin, mutta se, mikä on sanomattakin selvä, on se, että kun me puhutaan globaalisti tunnetuista ja näkyvistä ihmisistä, niin se, että he pukeutuu Marimekkoon, niin varmasti tukee meidän kansainvälisen bränditunnettuuden kasvattamista. Te veditte vuoden 2020 ohjeistuksen pois maaliskuussa, ja uutta ei ole annettu vielä tilalle. Te olette sanonut vaan, että koronaviruspandemialla tulee olemaan merkittävä negatiivinen vaikutus Marimekon liikevaihtoon ja kannattavuuteen vuonna 2020. Minkälaisia markkinanäkymiä ja kasvutavoitteita te voitte nyt teitä seuraaville sijoittajille tässä vaiheessa vuotta tarjota? Ja mitä tulee vähittäismyynnin näkymiin, jos aloitetaan vaikka siitä, niin siihen liittyy vaikuttaa olennaisesti se, että miten asiakasvirrat palautuu myymälöihin loppuvuoden aikana eri markkinoilla, ja sitten taas toisaalta se, että minkälaisia mahdollisia uusia tartunta-aaltoja tulee ja voivatko ne olla jopa sellaisia, jotka voisi aiheuttaa taas tarpeen sulkea väliaikaisesti meidän omia myymälöitä. Verkkomyynnin painoarvohan on myös nyt menneen vuoden aikana meidän liiketoimissa kasvanut entisestään, ja me odotetaan myöskin verkkomyynnin jatkavan positiivista, vahvaa kehitystä myöskin tuossa vuoden toisella vuosipuoliskolla. Sitten taas se, mitä tulee meidän partnereihin ja tukkumyyntiin, niin meidän partnereiden ja meidän muiden tukkumyyntiasiakkaiden toipuminen kriisistä, niin se taas vaikuttaa heidän tämmöisiin täydennystilauksiin loppuvuoden aikana ja sitä kautta meidän koko vuoden näkymiin. Ja sitten on hyvä myöskin muistaa, että kun katsoo koko vuotta, niin meillä tänä vuonna meidän tukkumyyntiä tukee tämmöiset kertaluontoiset tukkukampanjatoimitukset kotimaassa, joiden painotus on voimakas nimenomaan tuolla vuoden toisella vuosipuoliskolla.
Sitten jos miettii tätä kustannuspuolta, niin tosiaan silloin vuoden alussa rakennettiin erittäin kunnianhimoinen kiinteiden kustannusten säästöohjelma, jonka vaikutukset näkyy nyt erityisesti tässä toisella kvartterilla. Me odotetaan meidän kiinteiden kulujen laskevan myös meidän toisella vuosipuoliskolla, mutta maltillisemmin kuin tässä alkuvuoden aikana.